Mä oon Miro Karjalainen HPK:sta. Mä oon Emil Larmi. Tää on meidän paskavitsibändi. Mitä tulee, kun Akuankan laittaa veteen? No? Vesidokkainen. Tui nauraa enemmän. Mikä on pilates suomeksi? No? Medilospot. Okei. Okay. Selvä. Mitä eroa Leppäkertulla ja Miro Karjalaisella? No? Leppäkertulla on enemmän pisteitä. Näitä rupeaa lyömään faktoilla. Mitä puolalainen teki uima-altaassa? No? Polski. Okei. Okay. Mitä tomaatti sanoi toiselle yrittäessään tietää? No? Ei mitään, en ilo käsiä. Sori, se oli liian monimutkainen sulle. Ymmärsikö kukaan tota? Miksi Liisa tippui keinusta? No? Liisalla ei ollut käsiä. Kop kop. Kuka siellä? Ei ainakaan Liisa. Selvä. Haluuks kuulla vitsi? Kuningas söi sipsi. No niin. Kiitos.